tänne tehdään työtä verkossa. Mä oon lisännyt tuohon otsikkoon vielä yhdessä. Tervetuloa täällä olijat ja ne, jotka kohta tulee mukaan ja niin edespäin, mutta sitten tietysti myös kaikki tallenteen seuraajat. Harmi, ettei tallenteen seuraajilta saada vastauksia kyselyihin. Se olisikin sitten jo vähän toisenlaista verkkotyöskentelyä, että ehkä sekin vielä sitten joskus. Mutta tuossa on tosiaan alhaalla kysely, millaista kokemusta sinulla on verkossa työskentelystä ja on saatu sinne vastauksia. Vielä ehkä joku voisi tulla. Niin täällä on hienoa, että on joku ensikertalainen mukana. Tervetuloa. Ja sitten osallistuja ja sitten on kokeneempi verkkotyöskentelijä täällä, tai oikeastaan voisi sanoa, että useita, suurin osa. Niin tämä paketti on rakennettu hyvin niin kuin alkeista lähtien, mutta katsotaan, mihin me yhdessä päästään. Ja meillä on, jos mennään tuonne varsinaisiin videoihin, jotka ehkä jo kohta rupeaa näkymään. Tässä on kansilehti. Ja tässä on tämä meidän ohjelma. Eli tämä ensimmäinen osa on nimeltä kuin ensimmäistä kertaa. Jos et ole ennen ollut, niin tule nyt. Ja nämä kaksi muuta kertaa on samoin viikon päästä maanantaina ja kahden viikon päästä maanantaina. Ja sitten ensi kerran otsikko on työhön liittyviä tilanteita verkossa. Ja sitten minä verkossa, eli miten voisin vielä oppia ja missä voisin hyödyntää. Mutta tämä ensimmäinen kerta on niin kuin, kun minulla ei ole ilmoittautuneista mitään muuta tietoa kuin lukumäärä, niin tämä on semmoinen vähän niin kuin yleiskatsaus ja tutustumista puolin ja toisin, jolloin lähdetään hyvin yksinkertaisesti liikkeelle, mutta katsotaan sitten, että teidän kommenttien ja kysymysten perusteella niin voidaan painottaa ja nopeuttaa ja hidastaa sopivasti toivon mukaan. Ja mä oon täällä Iisalmessa tänään, yleensäkin olen täällä, niin nyt kysyn teiltä, että missä sinä olet. Kirjoittakaa sinne chattiin, niin tehdään tämmöinen verkkokartoitus. Eli Helsingissä, Vaasassa, Iisalmessa myös, Imatralla, Vaasassa, eli Vaasasta Etelä-Pohjanmaata, eikö se ole Vaasa, niin Itä-Suomesta ja Helsingistä. Vielä joku, ei tainnut ihan kaikki tulla. Mutta tässä on niinku just se idea, että vaikka istutaan fyysisesti tai missä asennossa sitten ollaankaan eri puolilla Suomea, ei mikään estäisi olemasta jonkun New Yorkissakin, sellaistakin on joskus tapahtunut, niin silti me ollaan täällä yhtä aikaa. Ja tämä on yksi niitä verkkotyöskentelyn juttuja, joka niin kun, on aika hieno juttu mun mielestä. Ja Lappeenranta, eli Itä-Suomi on aika hyvin edustettuna, että tuo Vaasa on tuolta lännestä. Ja sitten katson, että Sirpa on nostanut tuolla kättä, mutta voitko kirjoittaa chattiin, jos on joku hämminki tai mistä mahtoi olla kysymys. Mä oon vähän huono noiden eleitten kanssa, kun meillä ei ole mikkiä kaikilla käytössä, siis mulla toistaiseksi ja Marilla, niin ei voi muuten kysyä kuin chatin kautta, että missä ollaan tai mistä on kysymys. Joo, ei mitään. Ei liiku. Jos jähmettyy, niin sitten voi olla yhteydestä kyse ja sitten toi Mari auttaa tarvittaessa. Mutta sitten jos on huono yhteys, sitten se kuva kannattaa pysäyttääkin ihan tosissaan. Ja se pysähtyy, kun menee, vie nuolen siihen kuvan alareunaan, niin vasempaan reunaan tulee kaksi pystyviivaa, joka on se videonauhurinkin pysäytys. Termi. Mutta hei, tervetuloa ympäri Suomea tänään tänne. Tervetuloa tähän meidän yhteiseen verkkohuoneeseen ja toivottavasti viihdytte. Toivottavasti myös te myöhäisemmässä ajassa tallenteen seuraajat viihdytte kanssamme. Täällä on läsnäolijat sitten kommentoivat. Tervetuloa mukaan kuulemaan yhteistä keskustelua.
ajattelen hyvin niin kuin lähtökohdista, siis peruslähtökohdista käsin, ja että on hyvä tietää, mistä on kysymys. Ja kun puhutaan verkosta, verkon niin kuin psykologiasta, verkon yhteydessä ja vuorovaikutuksesta ja tällaisista asioista, niin yksi näkökulma, joka otetaan aina huomioon, niin on nimettömyys. Ja siihen nimettömyyteen niin kuin, siihen liittyy monia asioita, mutta tässä yhteydessä se tarkoittaa sitä, että nyt teidän nimenne näkyy tuolla chatissa, mutta sitten tallenteesta ne poistetaan, eli tallenteessa ei ole, niin kuin, nimet ei ole näkyvissä. Ja sellainen turvallisuus ja luottamus, eli vaikka me olemme täällä huoneessa, joka tuossa äsken näkyi, niin tallenteen seuraajat pääsee sinne mukaan. Ja tallennehan, Mari, eikö olekin sillä tavalla, että tallenteet on Digata-hankkeessa vapaasti saatavilla. Katsotaan, mitä Mari. Joo. Eli sillä tavalla sitä luottamusta ja turvallisuutta, että se, mitä kirjoitatte chattiin ja tallenteeseen näkyviin, niin tiedätte sen ja toimitte sitten sen mukaan. Kun on, niin kun, on sellaisia tilanteita, joita ei tallenneta, tai jos tallennetaan, niin saattaa mennä niin kuin rajatusti, mutta tällä kertaa tallenne menee sitten niin kuin avoimesti näkyville. Mutta älkää missään nimessä lopettako chattiin kirjoittamista. Tämä oli vain tällainen perusasia. No miten täällä ollaan? Tämäkin on varmaan teille tuttua. Ajattelen ihan täällä tavallisessa fyysisessä elämässäkin, jos menee johonkin tilaisuuteen, jossa ei ole, jonka tyyppisessä ei ole ennen ollut tai johonkin uuteen paikkaan, niin on aika helpottavaa tietää, jos joku kertoo, että mitä tapahtuu ja miten toimitaan. Täällä ei takkeja tarvitse panna narikkaan, mutta idea on, että kommentteja ja kysymyksiä mielellään chattiin. Niin kuin äsken sanoin, ne näkyy myös tallenteista, nimet ei näy. Ja sitten vielä sellainen juttu, että jos en ehdi tai huomaa chatista kysymystä tai kommenttia, eikä Marikaan mua tökkää, niin sitten minä saan tämän chattikeskustelun sähköpostiin ja sitten luen ennen seuraavaa kertaa, että jos jotain jää vastaamatta, niin se toivon mukaan tulee sitten vielä jatkossa siihen jonkunlainen vastaus. Ja sitten riippuu vähän meidän aikataulusta ja koosta, niin myöhemmin voidaan kokeilla mikrofonia ja kuvan käyttöä pienissä ryhmissä, ja näitä ryhmiä ei sitten tallenneta. Mutta ihan tässä vaiheessa voisi kysästä noin chatin kautta, että niin kun, et onko teillä mikki käytössä tai kamera käytössä, onko läppärissä aika usein ne on valmiina, eikä tarvitse nyt lennosta ruveta sitä virittämään, vaan ehkä sitten ensi kerralla voidaan kokeilla. Mutta ihan noin taustatiedoksi, niin se on yksi tapa. Jos ajatellaan yhdessä työskentelyä, niin voidaan sitten niin kokeillakin sitä, että tämä ei ole pelkästään sitä, että mä kerron täällä tarinoita. Joo. Hyvä tietää, ja muutkin vastatkaa, niin katsotaan sitten jatkossa, miten toimitaan sen suhteen. Ja ilman muuta, että miten täällä ollaan, niin koko ajan saa kysyä ja kommentoida. Ja mä parhaiten näen, kun mä katson kameraan, niin sitten se chatti on siinä mun vasemman silmän alapuolella. Niin siitä mä näen helpoiten sen, että nimilistä on tuolla sitten muualla ja niin kuin nämä eleet ei aina ihan näkyvillä. Mutta Mari pitää mua hereillä ja huomauttaa, jos tapahtuu jotakin tai en huomaa jotakin. Joo. Joo, tämä mikki ajatus sinne hautumaan seuraavaa kertaa varten. No nyt mä kysyn teiltä. Tietoa vai tunnetta? Mitä odotat tältä kurssilta? Tältä kolmen kerran kurssilta tehdään työtä yhdessä. Mikä on se, mitä haluaisit saada? Tuli heti tietoa. Joo. Vielä saanko vastauksia tallenteen seuraajille, että yritän niin kuin
kommentoida chattia sillä tavalla, että tekin pääsee sitten jotenkin mukaan. Joskus lipsahtaa helposti, että rupeaa ikään kuin puhumaan chatin kanssa, mutta tallenteen seuraajat ei niin hyvin pysty seuraamaan. Hei, vastasitte sujuvasti, että tietoa, mutta mistä? Voitteko vielä täsmentää? Tai niin kuin, joskushan on niin tämän vanhan arabialaisen sananlaskun mukaan, että jos ei, niin kuin, mä en muista sitä tarkkaan, mutta ajatuksena, että kun ei tiedä, ettei tiedä, niin ei tiedä, mistä ei tiedä. Siin, että en oleta, että teiltä tulee niin kuin täsmällisiä, että mun tehtävä on tarjota teille vaihtoehtoja, mutta kysyn kuitenkin tässä vaiheessa, että mihin liittyen tai mistä teille olisi hyötyä. Joo. Miten nämä yhteydet ja ohjelmat toimivat? Joo. Tähän ei sillä tavalla ole niin kuin, niin kuin en hallitse tekniikkaa, mutta on semmoinen käytännön kokeilija ja tekijä ja tavisversio, eli kurut on sitten erikseen, mutta mä oon tämmöinen alkeisvertais käyttäjä. Joo. Katsotaan ja kommentteja lisää sitten matkan varrella. Niin katsotaan, mihin päästään. No, aluksi vähän verkkotyöskentelystä. Tämä lähtee vähän kauempaa, mutta rupesin, kun hankkeen nimi on Digata, niin sitten heräsi kysymys, että hei, että mitä digitalisaatio on? Ja tavallaan liittyy, että mitä verkkotyöskentely on, kun sitäkin voi ajatella aika monella tavalla. Ja tässä mietin, että miten löydetään se niin kuin yhteinen ja sopiva tapa. Mutta toi Jyrki J. Kasvi, joka on näissä tietoyhteiskunnan asioissa aika hyvä asiantuntija, puhuu aika selkeää ja järkevää kieltä ja niin edespäin, niin hän muistuttaa, tämä on tuolta Tieken sivulta, että hän muistuttaa, että digitalisaatio ei tarkoita pelkkää, niin kuin, ei tarkoita tietotekniikkaa, että se, että tietokoneita kannetaan työpaikoille, niin hän viittaa, että siitä saattaa tulla vain ongelmia. Että ne koneet ei sinällään tee mitään itsestään. No, digitointi, eli muuttamista digitaaliseen muotoon, niin on niin kuin, sekään ei ole digitalisaatiota, että hän kertoo esimerkkinä, että kun reissuvihosta siirryttiin Wilmaan tai liitutaulun tilalle tuli älytaulu, niin siinä tuli vain niin kuin materiaali vaihtu, mutta se koulujen toiminta säilyi ennallaan. Ja sitten digitalisaatiosta hän sanoo, että siinä tietoa ja tietotekniikkaa hyödynnetään toiminnan muuttamiseen tai uuden mahdollistamiseen. Ja esimerkkinä hän sanoi, että ennen me tehtiin veroilmoitus, veronmaksajat teki veroilmoituksen, niin nyt verottaja tekee meille veroehdotuksen, joka on huomattavasti kätevämpi ja helpompi ja se toiminta on ihan erilaista. Niin verkkotyöskentelystäkin tai työskentelystä verkossa, niin ei ole niin se, että tullaan tänne ja tehdään ihan samat asiat samalla tavalla kuin muutenkin tehtäisiin, vaan että miten muun muassa aina se näkökulma, että mitä voi tehdä toisin tai ennen kaikkea, mitä sellaista voi tehdä, mitä ei ole ennen tehnyt ja miten toimintaa voi kehittää. Tämä on vähän tätä filosofiapuolta. Mulla ei yleensä ole dioissa näin paljon tekstiä, mutta tässä alkajaisiksi pari kappaletta tulee. Mutta sitten vähän välineistä ennen ja nyt, koska ei ole hirveän kauan, riippuu tietysti minkä ikäisiä olette, mutta ei ole hirveän kauan aikaa siitä, kun lähetettiin kirjeitä postissa ja soitettiin lankapuhelimella. Eli kun puhelimellakin soitettiin, niin se oli niin kuin tietystä paikasta tiettyyn paikkaan, tiettyyn osoitteeseen. Ja oli puhelinluettelo, jonka tehtävä oli, niin kuin, toisaalta se oli, että siellä oli ihmisten numeroita, mutta sieltä myös näki, että missä se puhelin sijaitsi. Eli puhelimet oli kiinnitettynä tiettyihin paikkoihin. Sitten tässä ei ole ihan kaikkia vaiheita, mutta tässä on näitä joitakin. Sitten tuli tietokoneet ja kännykät.
puhelin voi siirtyä paikasta toiseen. Ja se klassikko kysymys oli kännyköiden alkuaikoina, että missä olet. Enää ei taideta niin usein kysyä sitä kuin aikaisemmin. Tietokoneet kannettiin pöydälle ja ne oli ihan toisenlaisia kuin aikaisemmat kirjoituskoneet tai mitä välineitä olikaan käytössä. No, sitten tuli sähköposti. Ja sähköposti poikkeasi tuosta tavan postista sillä tavalla tietysti, että ei ole sitä fyysistä kirjettä, mutta sitten kun kirje lähetettiin yleensä niin kuin yksi kirje yhdelle vastaanottajalle, niin sähköpostissa se sama kirje pystyttiin lähettämään niin kuin hyvin laajalle joukolle se sama kirje yhdellä kertaa, yhdellä napin painannuksella. Kun kirjeitä, paperikirjeitä olisi pitänyt tehdä niin monta kuin oli niitä vastaanottajia. Että siinä meni niin kuin yhdestä yhdelle, niin tuli yhdestä monelle. Ja sitten tuli internet, jossa oli tietoa vaikka mitä. Ja se säilyi siellä ja pystyi hakemaan, niin kuin, tuli niin kuin, tieto tuli ihmisten ulottuville. Sitten tuli videokokouksia. Oltiin kameroiden välityksellä yhteydessä ja oli puhelinneuvotteluita, soitettiin johonkin tiettyyn numeroon, johon sitten yhdistettiin, että pystyttiin yhtä aikaa olemaan muiden kanssa tekemisissä, vaikka oltiin eri paikkakunnilla. Mut nyt sitten on Skype ja muut verkkokokoukset ja niin kuin mekin ollaan tässä Adobe Connectissa tänään. Taas herää kysymys, että onko Adobe Connectille ennestään tuttu. Voitte kuitata sinne chattiin. Verkkokokoukset, joissa niin kuin voidaan olla missä tahansa. Että mä kerron tässä paljon tietysti omia esimerkkejä, kun ne on niitä, mistä mulla on kokemusta. Niin joskus olen pitänyt sellaista webinaaria, jossa on ollut, niin kuin äsken taisin mainita, että voi olla New Yorkissa joku, niin on tullut New Yorkista ja Euroopasta ja tuolta Lähi-idästä kommentteja, että täällä ollaan, niin se ollaan tietysti eri aikavyöhykkeellä, että pitää ottaa kellonaika huomioon, mutta voidaan olla niin kuin jossain verkkokokoushuoneessa, missä tämäkään sitten niin kuin tietoteknisesti sijaitseekaan, mutta että menetelmällä ei ole mitähän minun piti sanoa, kun mä luin tuota Sirpan kommenttia. Niin siis, että se tekniikka ei ratkaise, että oikeastaan meillä on vaan tämä kone ja sitten on linkki, jolla tullaan niin kuin Sirpa tuossa kommentoi. Eli nyt ollaan täällä Adobe Connectin verkkokokoushuoneessa, jossa voidaan pitää isoillekin joukoille esityksiä. Ja täällä, mä olen täällä kameran takana ja, tai edessä, miten päin sen nyt ottaa. Ja mulla on ääni ja teillä on tällä kertaa vaan chatti. Mutta hienoa, että olette mukana. Ja sitten jos niin kun puhun liian monimutkaisesti tai liian yksinkertaisesti, niin laittakaa siitäkin kommenttia. Niin mukautetaan vauhtia. No sit tässä on vielä näitä käsitteitä. Eli tuosta mä oon joskus tehnyt sellaisen opiskeluaikana 2000-luvun alussa sellaisen esseen kirjoittanut verkossa työskentelystä ja psykologiasta, joka siihen liittyy, niin tämmöisiä ilmiöitä, joita tähän liittyy, niin on tämä samanaikaisesti tai eriaikaisesti. Eli nythän me ollaan teidän osallistujien kanssa, läsnä olevien osallistujien kanssa samanaikaisesti paikalla, yhtä aikaa läsnä, kun sitten taas te talenteen seuraajat olette eriaikaisesti läsnä ja katsotte tätä myöhemmin. Tai sitten, jos tämä olisi tällainen verkkoluento tai tehty tämmöinen tallenne, niin voisi olla, että tällainen tehtäisiin ja sitten muut katsoisivat sitä eri aikaa. No sitten on olemassa, heitän taas chattiin päin kysymyksen, onko Moodle teille tuttu. Moodle on yksi esimerkki oppimisympäristöstä, niitä on muitakin, Google Classroom ja mitähän niitä olikaan ennen, niin ne on taas sitten sellaisia, joissa aika pitkälle toimitaan tekstipohjalla ja tehtävien kautta. Eli se on ympäristö, jossa käydään, voidaan käydä
käydä tekemässä tehtäviä tai katsomassa materiaalia. Että mä oon joskus sanonut, mä en tiedä onko teistä kukaan tekniikan kanssa tekemisissä, mutta Moodle on vähän niin kuin semmoinen oppimisen toimintajärjestelmä. Kerran yhdelle insinööriopiskelijajoukolle, niin se niin kuin ekana, että miksi meidän pitää tällaista Moodlea, niin mä sitten sanon, että tämä on tämmöinen toimintajärjestelmä, että tämä organisoi tätä meidän oppimissysteemiä. Niin se on sitten yleensä eri aikaista, jos opiskeluun liittyy jotain verkkotapaamisia tai muita, niin saattaa, että ne järjestetään sitten jollain muulla systeemillä. Joo. Eli verkkotyöskentely on teille tuttua Moodle-muodossa. Ja verkossahan voi työskennellä tekstillä, kuvilla, videolla, puheella. Luultavasti muita en tällä hetkellä osaa tähän laittaa. Mutta niin kuin nyt teillä on teksti käytössä ja mulla on kuvaaja, tai tämä videokuva ja puhe. Ja sitten tietysti vuorovaikutuksen määrä ja läsnäolon tapa vaihtelee. Et teillä on vain se teksti, mä en näe teidän kasvoja, mä luen teidän ajatuksia ja te taas saatte mun ajatuksia puheen kautta esille. Ja et mikä on niin hyvä työskentelymuoto, niin se riippuu aina tilanteesta. Ja niin kun, mihin sitä tarvitaan sitä ja sitten toisaalta tilanteesta, että paljonko osallistujia ja minkälaiset välineet ja minkälaiset mahdollisuudet. Mutta nämä on niin sellaisia, että onko samaan aikaan vai eri aikaa. Ja sitten se toinen tämä, että onko kaikilla samat välineet vai eri välineet käytössä. Et se on yksi näkökulma myös siihen. No, tämä esimerkki tosiaan, kun mikä meillä on tässä, niin ollaan yhtä aikaa läsnä, vaikka te olettekin vain tekstillä läsnä toistaiseksi, mutta toivon mukaan kolmannella kerralla tai toisella kerralla, niin olette sitten äänelläkin läsnä mahdollisesti ja kuvalla noissa pienissä harjoituksissa, joita ei tarvitse pelätä eikä jännittää. Niin tällaista yhtä aikaa läsnä, eli tällaista, missä me nyt ollaan, niin voidaan nimittää webinaariksi, jossa te kuuntelette, kun mä puhun, ja näette mun kuvan ja sitten toisaalta tuossa keskellä näette nämä diat, eli mä jaan teille tietoa tässä tällä kertaa diojen muodossa. Ja te vastasitte siihen kyselyyn alussa, että se on niinku myös teidän mahdollisuus kommentoida, että otatte kantaa vastaamalla niihin kyselyihin. No sitten verkkopalaveri tarkoittaa, siis nämä on tietysti näissä, näin mitä niin kuin, nämä on vähän näitä, käytetään aika joustavasti ja eri tavoin, että ei ole mitään semmoisia ehdottomia katekismoisia vastauksia, että tämä on tätä ja tämä on tätä. Mutta verkkopalaverissa ajatellaan, että kaikilla on käytössä ääni, mahdollisesti myös kuva. Ja sitten voidaan chatilla tai tällaisilla jaettavalla tiedolla täydentää sitä. Ja se palaveri voi olla tietysti kahden kesken tai isommalla joukolla. Mutta jos ajattelee ihan tavallista palaveriakin, tarkoitan sitä, että istuttaisiin fyysisesti saman pöydän ääressä. Niin kun se pöytä kasvaa riittävän isoksi, niin se vuorovaikutus ei enää ole hirveän joustavaa. Jos siellä on, sanotaan, rupeaa olemaan yli 10 henkilöä, niin sitten, että kuka puhuu milloinkin ja yksi puhuu ja kaikki muut kuuntelee ja miten se organisoidaan se yhteinen juttu. Sitten voidaan ruveta puhumaan jo kokouksesta, jossa on niin kuin tietty tällainen asialista ja toimintajärjestys ja periaatteet. Mutta että verkossa niin voidaan pitää neuvotteluja, palavereita, jolloin ollaan tasaveroisina läsnä tai sitten on joku, joka vähän ohjaa sitä. Niin riippuu jälleen kerran siitä, että mihin tarkoitukseen. Nyt kolmas, jonka mä oon ottanut tähän mukaan, niin on vertaisryhmä. Eli tiedän, että on paljon tällaisia vertaisryhmiä esimerkiksi erilaisiin tauteihin liittyen, isoja tämmöisiä, onko nyt potilasliittoja tai millä nimellä sanotaan, jossa voidaan tällaisia tavata. Sen sijaan, että mentäisiin samalla paikkakunnalla vaikka johonkin tilaan keskustelemaan, niin verkko on tuonut uusia mahdollisuuksia, että ihmiset kauempaakin pääsee mukaan tällaisiin keskustelemaan muiden kanssa
kuuntelemaan kokemuksia ja jakamaan niitä ja saamaan tietoa. Niin vertaisryhmä tapaamisessa voi olla niin, että ohjaajalla on ääni ja kuva. Ryhmäläisillä voi olla ääni tai sitten heillä on chatti käytössä. Sekin riippuu taas siitä ryhmän koosta, ohjaajan ja ohjattavien kokemuksesta ja niin edespäin. Mutta näin alustasti tällaisia mahdollisuuksia. Kuulostaako näistä mikään tutulle tai oletteko osallistuneet tällaisiin? Käytän tilaisuutta hyväkseni ja otan vesihörpyn tässä vaiheessa, jos vastaatte jotakin chattiin. Ja tervetuloa myös uudet seuraajat, jotka olette tulleet tässä vaivihkaan mukaan. Eli en huomannut, missä vaiheessa olette tulossa, mutta chatti on sitä varten, että siellä saa kysyä ja kommentoida. Joo. Tällä tavalla ne tulee vähitellen tutuksi ja sitten webinaari, niin kuin esimerkiksi Digata-hankkeessa, niin yksi iso asiahan on, että Digata-hanke jakaa tietoa, mutta toisaalta luo mahdollisuuden osallistua tällaiseen, että kun te tuossa aikaisemmin sanoitte, että haluatte tietoa, mutta todellisuudessa te osallistutte myös koko ajan, olette mukana, eli tähän palataan kyllä myöhemminkin, mutta niin kun pelkkä tieto ei, se on vähän niin kuin se tietokonekaan ei ratkaise asiaa, vaan se, että kokeilee ja tekee asioita, niin se vie meitä eteenpäin. Eli webinaari ja verkkopalaveri on tuttuja. Joo, se on myös niin kuin tuo kommentti, että verkkopalavereita, että siellähän sitten on taas, niin kuin, että voi olla osallistujana mukana, niin kuin webinaariinkin, tai sitten voi olla vastuullisena vetäjänä itse asiassa kaikissa näissä. Niin silloin niin kuin se näkökulma on vähän erilainen. Kummaltakin vaaditaan niin kuin aktiivisuutta ja osallistumista, mutta vetäjällä on tietysti isompi vastuu. Ja riippuu vähän tilanteesta. Toisissa, niin kuin esimerkiksi tässä, niin mulla on suurempi vastuu kuin teillä. Mutta jos me oltaisiin pienessä ryhmässä verkkopalaverissa, niin silloin se vastuu olisi jakautunut enemmän teille osallistujille. Katsotaan, mihin me päästään. No, tässä on vähän tällaista keskustelua tuolla asenteista tai tällaisista, että ollaanko saman pöydän vai yhteisen asian äärellä. Ja sama pöytä tarkoittaa tietysti sitä, että on samassa huoneessa ja se, mistä joskus aina kuulee puhuttavan, että aito vuorovaikutus voi tapahtua vain niin kuin välittömässä läheisyydessä. Mä oon joskus sanonut, että ai lasketaanko se siitä, että hengittää niin kuin on saman hiilidioksidin tai saman hapen äärellä vai mikä se on, mistä se lasketaan. Kun tällaisena verkkointoilijana niin uskon myös tällaiseen vuorovaikutukseen. Ja on koko 2000-luvun oikeastaan ollut etsimässä keinoja, miten voisi tehdä asioita verkossa ja verkosta käsin. No niitä näkökulmia, joita tähän liittyy, niin joskus on niin kuin se, että onko tällainen verkossa toimiminen tehokasta vai onko tämä tuhlausta. Siinä on monta näkökulmaa. Voi olla, jos välineet ei toimi, jos ei niin kuin voi osallistua, jos ei kuule, jos ei niin kuin toimi, niin silloinhan se on ajan tuhlausta, jos se systeemi ei toimi kunnolla. Se aiheuttaa turhautumista ja sellaista, niin kuin, jos istuu vaikka jossain palaverissa ja joku muu puhuu jossain kauempana satojen kilometrien päässä eikä kuule mitään, niin silloinhan se on silkkaa ajan tuhlausta. No, vuorovaikutuksesta on paljon myös sitä, että voiko olla aitoa vuorovaikutusta tällä tavalla. Yhdessä meidän webinaarissa, joka liittyy vuorovaikutukseen, niin testattiin sitä, että tuleeko semmoinen tunne, että kun minä katson teitä täältä, että uskottehan, että minä näen teidät siellä. Se oli vähän hassu juttu. Tuli semmoinen palaute, että aivan kuin katsoisit juuri minua.
No, sitten, että voiko olla aitoja kohtaamisia, jos ollaan näin kaukana, ei nähdä, ja varsinkaan jos ei näe toista osapuolta. Tästä sellainen esimerkki, että meillä on täällä ainakin yksi helsinkiläinen mukana. Tämä on enemmänkin tämmöinen maantieteellinen näkökulma, tämä ei helsinkiläisiä sinällään, mutta olin joku aika sitten, siis mähän olen Iisalmessa, joka on 500 kilometriä Helsingistä. Tämä on tämmöinen aluepoliittinen ajattelu. Niin olin Helsingissä 1,5 tunnin palaverin takia, mikä edellytti 12 tunnin matkustamista. Ja sitten siellä paikan päällä, niin vastaanotto oli hyvin sydämellinen, on erittäin hyvä yhteistyökumppani. Ja sitten he vaan totesivat, että kyllä tämä on ihanaa nähdä tällä tavalla, että kun se on se, ne on ne verkko, kun ei tiedä, että kuka on ja missä on ja mitä on ja mikä toimii. Niin se näkökulma oli tietysti se, että heille se oli 1,5 tunnin palaveri, mulle se oli noin 14 tunnin palaveri tai työpäivä. Niin se on niin kuin se näkökulma, että mitä kauempana ja mitä niin kuin, tällaisella reuna-alueilla tai syrjäisimmillä seuduilla asuu, niin sen enemmän on motivaatiota käyttää ja opetella käyttämään välineitä. Mutta jos kaikki on äärellä, niin silloin ei tarvitse. Kato, mitä Helena kirjoittaa kohta. Ja sitten on tietysti tuo aikakysymys. Eli sitten jos ajattelee meitä tässä, että Vaasa, Imatra, Helsinki. Nyt mä niin kuin mietin, oli Imatrasta, oli Itä-Suomesta, niin Iisalmestakin oli joku, joo. Niin ja missä te oottekaan, ketkä olette tullut tässä vähän myöhemmin mukaan, niin jos ajattelet, että meillä on tässä tunnin tapaaminen, tai sitten puhumattakaan teistä tallenneiden kuulijoista, että me kaikki kokoontuisimme johonkin kohtaan ja ajaisimme tai kulkisimme sinne jollain välineellä. Sehän on ihan hurja aika. Mutta nyt tämä käytännössä varmaan meille kaikille niin on tunti ja vähän päälle, joka liittyy siihen, että laittaa koneen päälle ja niin edespäin. Ja sitten on tietysti aina tuo ilmastokysymys, eli jos ajattelee liikennettä ja niin edespäin. Joo, kiitos kommentista. Eli tosiaan Helsingissäkin, niin sielläkin se matka, jos ei ole koko ajan samassa paikassa, niin se saattaa se sama aika, tai sanotaan, että niin kuin pitkä aika mennä lyhyenkin matkaan. Että hienoa, että olet sieltä mukana. Niin, mutta tämä on niin kuin sellaista vähitellen, niin kuin asenteet muuttuu ja sen tarpeen mukaan, että mä oon niin vaan kauan ollut työelämässä, että muistan, kun tuli sähköposti. Olin silloin yrityksessä töissä, isossa yrityksessä, ja oli sisälähetti toimia. Sitten kun yritettiin niin kuin henkilökuntaa saada käyttämään sähköpostia erilaisilla, että lähetettiin joku viesti, että vastaat tähän viestiin, niin osallistut arvontaan ja niin edespäin. Eli olen oikeasti niin kuin yrittänyt motivoida ihmisiä sähköpostin käyttöön jossain urani vaiheessa. Niin sitten yksi niin kuin johtotehtävissä oleva henkilö sanoi, että eikö se riitä, kun hän antaa sille tytölle kirje, että se vie sen niin kuin se on ennenkin vienyt. No, mä en tiedä, onko sitten sisälähettiä enää siinä yrityksessä, mutta sitten kun niin kuin olosuhteet ja tilanteet muuttuu, niin sitten välineet tulee paremmiksi. Se on yksi asia, joka me tarvitaan, että jos ne ei toimi, niin se ei ole niin kuin kenellekään hyvä. Mutta hei, mitä mieltä te muut olette näistä asioista? Tuo empatia on yksi, josta usein sanotaan, että on, empatia ei voi välittyä tällaisten välineiden välityksellä ja ei tuu, niin kun, jää paljon kokematta ja vuorovaikutus on sellaista teknistä niin sanotusti. Niin minkälaisia ajatuksia teillä on tai omia kokemuksia näistä, että se, missä olette ollut mukana tai jos johonkin niin kuin ajattelette tulevaisuutta, niin miten nämä asiat, mitä mä tässä kerroin, niin
Minkälaisia ajatuksia teillä niistä on? Mä katson sillä aikaa, missä mulla on nimittäin kaikista tekniikasta huolimatta, mulla on nuotit täällä, että mä näen, missä me ollaan menossa. Joo, mitä enemmän käyttää, sitä tyytyväisempi on. Ihan totta. Ja sitten myös tottuu, koska mun täytyy tunnustaa, että ennen tätä mun yksi toinenkin digata juttu, koulutus, ja ennen kuin sitä aloitin, niin en ole täällä Adobe Connectissa, en ollut käynyt pitkään aikaa, vaikka olen käyttänyt tätä vuosikausia, niin tuli kauhea paniikki, kun en osannut käyttää, ja sitten tuolta Marilta sain apua. Mutta että nimenomaan se vaatii sitä, että meille tulee rutiineja ja totutaan, siitä tulee helpompaa ja selvempää. Ja myös sitten opitaan yhdessä enemmän. Mitä katsoa välillä näitä dioja. Mulla on tietty annos täällä, mutta mä en ajatellut teitä kuormittaa näillä kaikilla, koska me jatkamme sitten viikon päästä. Niin hienoa saada kommentteja tuolta chatista. Eli todellakin sekin, että jos ajattelee omaa työaikaakin tai ketä tahansa, niin silloin se voi tehdä niin paljon muuta sinä aikana, kuin jos matkustaisi jonnekin. Joo. Ja me opitaan, niin kuin Minna laitat, että webinaarityyppinen on koulutus, niin se vaatii vähän tietynlaista asennoitumista ja asettautumista siihen tilanteeseen. Et vähän aikaa sitten olin erässä vähän pitemmässä koulutuksessa, jossa oli niin kuin useita koulutuspäiviä ja muuta. Ja nimenomaan, mikä tuossa Helinäkin sanot, että mahdollisuus keskittyä asiaan kunnolla, että jos tulee webinaariinkin sillä tavalla, että mä tässä istun ja samalla puuhailen jotain muita, niin silloin siitä ei saa sitä antia, koska ei keskity. Että tämä vaatii sitten sen, että on vähän niin kuin tämän kuplassa koneen ja tämän systeemin kanssa. Joo. Paljon mahdollisuuksia ja tosiaan katsotaan, mihin me yhdessä päästään täällä. Joo, mä tosiaan, mulla pitää aina olla nuotit, että mä tiedän, missä mä oon menossa, niin käytän paperia kyllä ja paperikalenteriakin vielä. Tuosta esimerkki tässä samassa tilassa olemisesta, niin me on joskus todettu, tuossa kuvassa on Marjo Oikarinen, joka asuu Jyväskylässä ja jonka kanssa on tehty vuosikausia yhteistyötä muun muassa. Vedettiin sellaista paranna vuorovaikutusosaamista webinaaria pari kertaa, viisosainen webinaarisarja. Ja me on Marjon kanssa tehty paljon yhteistyötä, tavattu ehkä muutaman kerran fyysisesti siis samalla paikkakunnalla, mutta jaettu paljon ajatuksia ja todettu tosiaan, että metri ei ole läheisyyden mittayksikkö, että se vieruskaverikin voi tuossa olla tuntua hyvin etäiseltä ja kaukaiselta. Että täällä on mahdollisuus tehdä monenlaisia asioita. Ja se on muuten yksi asia, jos ajattelee niin kuin sitä osallistumista vaikka johonkin ryhmään tai verkkopalaverin ja muuta, niin yksi iso asia, ratkaiseva asia on, että kuinka asettaudutte siihen äärelle ja kuinka niin kuin, että mulla ei ole tässä sitä diaa, mutta mä oon joskus, että kun istuu tässä ruudun ääressä, niin mä muistan aluksi, mä näin vaan tämän tietokoneen tässä, kun mä kävin tähän istumaan. Sitten mä jossain vaiheessa rupesin näkemään tuon kameran ja mua rupesi kauheasti kauhistuttaa, että onko mun tukka huonosti tai sössötänkö tai mitä kaikkea näkyy tässä. Mutta nyt mä en enää katso niitä. Nykyisin kun mä istun tässä, niin mä näen teidät. Eli mulle se tämä tekninen väline tässä edessä edustaa niitä ihmisiä, teitä, ketkä istutte siellä ja vielä kauempana tuolla ajattelette tallenteen kuulijat, joista mulla ei ole mitään aavistusta, että ketä te olette, mutta silti mä tiedän, että joku ehkä joskus kuuntelee. Sitten mä puhun jonnekin tuonne avaruuteen. Että se, että niin kun, et jos on ensimmäistä kertaa verkkopalaverissa, niin saattaa niin kun se kamera vähän jännittää ja
ja tuntee, että mä nyt olen tässä ja näkee tämän läheisyyden niin kuin tuolin ja pöydän. Mutta että näiden tuttujen yhteistyökumppaneiden kanssakin on puhuttu, niin sitä, että sitten kun keskittyy ja pääsee niin kuin samalle yhteistyökaistalle ja muuta, niin tämä ympäristö tästä läheltä katoaa. Ja sitten kun webinaari päättyy tai palaveri päättyy, niin sitten kun riisuu luurit, niin sitten ikään kuin astuu takaisin tähän hetkeen ja tavalliseen aikaan, mikä täällä on. Et hyvin paljon niin kun siitä vuorovaikutuksesta syntyy meidän korvien välissä. Ja sitten taas ohjaustyötä tekevänä, niin olen ollut joskus työyhteisössä, jossa nimenomaan on niin kun ollut ongelmana se, että istutaan tällä tavalla palaverissa eri paikkakunnilla. No, ei siinä mitään sitten synny. Mutta ne on asioita, jotka niin kun, et ei ainoastaan niin kun tekniikkaa, vaan se, että kuinka me itse käyttäydytään ja halutaan käyttäytyä. Ja toisaalta sitten opitaan, jos jotakuta ujostuttaa tai pelottaa. Mä en tiedä, onko nykyisin enää sellaisia ihmisiä, mutta mä oon aina pelännyt kameraa. Ja videointi oli aivan hirveetä, mutta ei nykyisin. No ihan perustyökaluista. Tämä on ehkä sitä tietoisa, mutta tämä tavallaan kuvastaa myös sitä mun teknistä tasoa, että juuri tähän pystyn. Perustyökalut on, tuossa on korvankuva. Tämä kuulostaa vähän punahilkalta. Korvat, suuret korvat, että kuulisin sinut. Eli niin kuin tässä Adobessa on siellä ylhäällä, jos nostatte katsetta sinne yläpalkkiin, siellä lukee meeting siinä valikossa ja sitten siellä tulee jossain vaiheessa tällainen vihreä kuvake. Niin se tarkoittaa sitä, että te kaiuttimet on auki ja te kuulette. Ja mulla on semmoinen kuva, että aika monissa, nyt Mari voi tuolta kommentoida chattiin vaikka, jos haluaa. Aika monissa tämmöisissä työvälineissä on oletus, että kuulokkeet aukeavat samalla, kun avaa sen ohjelman, että te kuulette. Mutta sitten niissä erikseen pitää valita, tuossa on noi huulet, niin sen yläpuolella on mikrofonin kuvake, niin erikseen pitää sitten laittaa mikrofoni päälle tai sitten tuo naaman kuva, jossa on tuo kamera. Ja mä ajattelisin sitä, että se on vähän niin kuin sellaista yksityisyyden suojaa, että kun mä avaan tämän, niin mä kuulen, mitä sieltä koneesta tulee. Mutta minusta ei näy eikä kuulu ennen kuin itse annan siihen luvan valitsemalla noita. Ja sitten tuo chatti, johon voi kirjoittaa. Tuossa on alhaalla Skype, AnyMeeting, Lync, Adobe Connect, Zoom, Webex. Eli näitä systeemeitä on vaikka kuinka paljon. Ja joskushan käy niin, että niin kuin mäkin olen ollut asiakkaiden kanssa palaverissa, että asiakas soittaa ja sanoo, vaikka todetaan, että nyt pitäisi keskustella useamman henkilön kanssa tästä asiasta, niin hän sanoo, että sopiiko sulle, että hän lähettää linkin. No hän lähettää mulle linkin sähköpostiin, avaan sen, laitan oman äänen päälle, oman kuvan päälle ja käydään keskustelu siinä. He on jossain Helsingissä tai missä ovatkaan. Ja sen jälkeen sitten asia on sillä selvä. Ja voi olla, että mä en muista, siis mulle ei jää edes mieleen, että mikä se oli se väline, mitä mä käytin. Että ei tarvitse niinku ruveta opettelemaan näitä eri järjestelmiä tai ohjelmia, voidakseen käyttää niitä. Että hyvin usein se linkki riittää. Ja sitten sellainen kysymys, että onko Skype teille tuttu? Kun puhutaan tästä joskus, että on niin vaikea ja teknisiä nämä välineet, mutta joo. Mutta en ole koskaan kuullut, että kukaan mummo olisi esimerkiksi valittanut, että kun se on niin kauhean tekninen se Skype, kun ne lapsenlapset on siellä Australiassa, vaan eikö se enemmänkin ole niin, että miten ihanaa on, kun näkee sen lapsen siellä kaukana Rovaniemellä tai Australiassa tai Ruotsissa tai missä tahansa. Ja nyt kun te toteatte, että te olette käyttänyt Skypeä, niin
Nämä samat periaatteethan on Skypessä, eikö niin? Kuulee, laittaa äänen päälle, laittaa kameran päälle, voi kirjoittaa chattia siihen, voi jakaa ruutuakin samalla tavalla. Että ei se sen kummempaa ole, että ne järjestelmät voi olla yleensä, ne on niin kuin, jos puhutaan layoutista, eli miten ne on asettunut siihen ruudulle, niin se voi olla ylhäällä tai alhaalla se mikki tai näin. Mutta ne perustyökalut on olemassa ja sitten niitä vaan käytetään. Ja jos on ihan outo järjestelmä, niin sitten se, kuka sitä vetää tai kuka teidät on pyytänyt sinne, hänen tehtävänä on neuvoa, että hei, tästä saat, siitä saat sen päälle ja niin edespäin. Miltä tämä tekniikka kuulostaa? Tai niin kun mä mietin, että mitä tietoa mä voin teille antaa, mistä olisi teille hyötyä, niin tekniikasta ei oikeastaan tämän enempää. Että nämä on näitä välineitä, mutta se olennaista on, miten käytetään niitä yhdessä. Ja se yksinkertainen läsnäolon periaatehan on siellä, oli se sitten se verkkopalaveri tai webinaari tai kokous tai mikä tahansa, että hei Sirpa, tallenteesta sitten löytyy, tervetuloa takaisin. Niin, niin se perusperiaate on, että naama näkyy ja ääni kuuluu. Tosin kun mä olin joskus kauan sitten, tein noille insinöörien kanssa, tein semmoisen Moodle-talta, tai tein tallenteita ja sitten jaoin niitä Moodlen kautta ja joitakin semmoisia asioita, niin he sanoivat, että se naama vähän häiritsee, että kun he yrittää kuunnella, niin mä sieltä poistin sen näkyvistä. Mutta ajattelen, että näin webinaarissa on hyvä, että naama näkyy ja ääni kuuluu, niin jos niistä vielä sen kestää, että ei naama näy, mutta jos ääni ei kuulu, niin se on huonompi juttu. Mutta sitten sen jälkeen, jos olette vetäjänä tai osallistujana tällaisessa vertaisryhmässä tai yhteisessä palaverissa, niin on tärkeää, että ottaa muut huomioon. Tai vaikka webinaarissa vetäjänä, että niin kun, et jos vetää vaikka tunnin webinaaria ja sitten kysyt, oliko teillä mitään kysyttävää, niin on ihan hyvä kysyä jo aikaisemmin ja antaa se chattikanava käyttöön. Ja sitten se kuunteleminen, että voi kuunnella chattia tai mikkiä, mutta että ottaa muita mukaan ja nähdä ne muut ja kuulla ne muut siellä mukaan. No, mulla on tällainen chattijuttu. Tämä ei niin kuin teille tunnu olevan ollenkaan tarpeellinen. Mutta tämä on asia, jonka olen oppinut, kun vuonna 2014 mietin kovasti, että mitenkä niin kuin saisi ihmisiä käyttää chattia, kun kukaan ei oikein kirjoittanut chattiin. Niin sitten mietin, että mistä se voi johtua ja minkälaisia niin kuin tilanteita tai minkälaisessa vaiheessa me voidaan olla. Tämä ei ole mikään semmoinen luonneanalyysi, että olet ikuisesti tällainen, vaan voi olla, että tässä niin kuin verkkotyöskentelyvaiheessa ollaan jossain vaiheessa, joka ei vielä niin kuin anna valmiuksia tai ei halua tehdä, niin mä otin sitten Lumikin tähän kaveriksi. Ja jos ajattelee näitä kääpiöitä, niin voi olla vähän semmoinen jörö, ei halua. Ja webinaarissa voi olla jörö, mutta jos on palaverissa jörö, niin se ei niin kuin, silloin se ei auta sitä yhteistä vuorovaikutusta. No, ujolla voi olla se haaste, että ei uskalla, kun ei ole tottunut kirjoittamaan chattia tai sillä, että joku näkee. Mä ainakin muistan alussa, että pelkäsin hirveästi, että teen virheitä, kirjoitusvirheitä tai sitten kirjoitan jotain tosi tyhmää. Olen nimittäin käynyt nämä kaikki vaiheet läpi. No, unelias voi kirjoittaa hyvinkin paljon, mutta sitten ei muista painaa enteriä tai jos ollaan mikin kanssa, niin ei laita sitä mikkiä auki. Ja vilkas taas kirjoittaa kaikkea mahdollista, mitä tulee mieleen. Että jossain webinaarissa sitten niin kuin kurssikaverit on todennut, että hei, nyt meni vähän liian kauas aiheesta, kun innostuu.
Sitäkin olen harrastanut, kun innostuu liikaa asiasta, niin sitten ajattelet, että ihanaa, kun saa kirjoittaa, varsinkin jos tykkää kirjoittamisesta. Nuhannena voi kertoa omia kokemuksia, ja siinä on joskus se riski, mistä puhuin tuossa alussa, eli siitä turvallisuudesta, että ikään kuin jos menee niin kuin mukaan, innostuu siitä asiasta, niin herää semmoinen niin kuin väärän luottamuksen ajatus, että me ollaan nyt vaan tässä ja mä nyt vaan kerron, ajattelematta, että se voi sitten näkyä jossain muuallakin. Siis jos puhutaan, jos ajattelette esimerkiksi verottajaa tai jotain tällaista ja kirjoitatte sinne chattiin jotakin tai Finnairin tai niin edespäin, niin siellähän on aina varoitus, että älkää antako liian tarkkoja henkilötietoja tai tällaisia henkilökohtaisia asioita. Niin tämä on vähän sama juttu. No, lystikäs voi kirjoittaa hauskia kommentteja, jotka virkistää aina vetäjää ja innostaa kavereita ja voi olla niin kuin tosi mukavia. Ja sitten viisas kirjoittaa asiallisia aiheeseen liittyviä kommentteja. Niin heitänpä taas, että kuka sinä olet tänään tai kuka haluaisit olla tänään. Tämä, joku on joskus sanonut, että tämä toimii myös ihan tuollain live-palavereissa, että kaikenlaisia erilaisia tuntemuksia on. Joo, lystikäs viisas on ihan hauska. Hauska mitäs, niin on, Mari ei oikein taida osallistua, niin Marilta ei voi saada vastausta, mutta joku muukin siellä. Mutta niin kuin tosiaan tällaisessa, niin mä sanon, että täällä saa olla jörki, että täällä ei niin kuin, mut ihan, Mari ruppihan vilkkaaksi vaan. Mari hostimme pysyttelee tuolla taustalla, mutta pitää välillä vähän innostaa mukaan. Löytyykö vielä? Tai ihan kommentteja, että mitä tällainen herättää. Että todellakin vuonna 2014 me tehtiin sellainen tallennekin, jossa pohdittiin, että miten saataisiin chattia aktivoitua. Mutta nythän tämä näyttää ihan normaalilta toiminnalta. Siis silloin se oli niin uutta. Eli silloin ei... Tyhmä sanoa, kehitys kehittyy, mutta siis me opitaan uusia tapoja ja sitten niin kun ruvetaan toimimaan toisella tavalla, niin mun chattihaaveet on toteutunut nykyisin, koska tämä mukava seurata teidän chattia. No, TIEKE, eli Tietoyhteiskunnan kehittämiskeskus. Tuolla alhaalla on tuo linkkikin. Eli näistä linkkeistä löytyy lisätietoa, näitä ei kovin monta ole, mutta jos haluatte todella rautaista tietoa ja tietopaketteja, niin tuolta TIEKEstä löytyy monenlaista työvälineitäkin ja jopa sellainen on TIEKEn ylläpitämä kuin verkkolaskutusosoitteisto. Se on sitä faktaa, mutta sitten siellä on ihan tämmöiseen tekemiseen liittyviä asioita, niin TIEKEn mukaan nämä on poimittu ja nämä oli paljon pitempiä ja siellä oli muitakin. Mikrofoni ei toimi tai sitten pitää osata tietokoneen asetuksista löytää sieltä jostain se, että mikä se olisi. Ääni häviää osalta kuulijoista kesken kokouksen. Toiset ei kuule tai joku ei kuule. Kaistaleveys ei riitä. Eli on paljon käyttäjiä, niin kuva rupeaa pätkimään, ääni häviää. Kokoustilaan ei pääse, vaikka on saanut linkin. Tietoturva estää toimintoja ja tietojen jakamista. Jossain vaiheessa ainakin oli niin, että joku valtion hallintoon liittyvä virasto niin ei voinut käyttää Adobe Connectia, kun se ei ollut luvallista, siis tietoturvanäkökulmista siellä. Ja sit monet käyttäjät ovat kokeneet käyttötuen puuttumista, työntekijöiden ja johdon asenteita ja koulutuksen ja ohjeistuksen puuttumista. Tässä mä niin kun haluan sanoa sen, että ohjeistuskin on ihan hyvä, mutta vielä paremmin oppii, jos voi tehdä jonkun kanssa. Ja se on sellainen juttu, joka mä katson, taitaa tulla tuolla kohta, jos vielä ehditään. Tai taitaa jäädä seuraavaan kertaan, mutta me on päästy alkuun ja oikeastaan mietin tässä, että mitä mä
näyttäisin teille, kun näyttää, että on 5 minuuttia aikaa jäljellä, niin mäpäs hyppään vähän näistä ongelmista. Ensi kerralla mennään oppimiseen ja verkostoitumiseen. Ja oikeastaan voisin kysyä, kun toi oli viimeinen, kysynpä teiltä tällaisen vähän hassun jutun. Eli tällaistakin voi tehdä, kun ollaan melkein tunti oltu tässä yhdessä verkossa ja harrastettu vuorovaikutusta. Ja on käyty läpi näitä joitakin asioita hyvin alkeisvaiheessa. Niin minkälainen fiilis teillä on tällä hetkellä ja onko, muistuttaako joku noista kuvista sitä fiilistä, voisiko niin kuin ajatella, että niin valitkaa numero ja ahaa, sieltä Helinältä tuli numero 6, niin valitkaa numero ja kirjoittakaa tuonne chattiin. Nämä on, näistä, niin mä aina sanon, että nämä ei ole mitään, niin kuin, näistä ei tule mitään diagnooseja, vaan nämä on niin kuin, koska kuvien avulla on joskus helpompi ajatella, tosin kaikille se ei sovi, mutta kuvat voi joskus kertoa enemmän. Eli 1 ja 6 tällä hetkellä. Tulisiko vielä joku muu numero? Siellä on, mä katsoin, että osallistuja vähän enemmän. 3 löytyy ja vielä joku. 3. Joo. Sillä aikaa vielä, kun joku kirjoittaa, niin mä heitän teille sitten vielä. Joo, hauska uimahallin lähdössä, niin 2 myös. Hei, mä heitän teille vielä tällaisen kyselyn. Eli mä oon mennyt hirveän hitaasti tänään ja mietin, toivon, että vastaatte toinen, että miltä tämä sisältö on tuntunut, että onko tällä vasemmalla, onko liian helppoa tyyliin, ja sitten tuo oikeanpuolimmainen, että oma hyötynäkökulma, että miten ajattelette, että tällaisesta on hyötyä. Ja sitten chattiin voitte vielä kirjoittaa, että mitä toivoisitte ensi kerralla, siis onko joku tietty työtilanne tai minkälaisia asioita haluaisitte käsiteltävän. Niin tähän jos vielä vastaatte. Aha, olikin niin kuin samassa kohdassa niin monta vastausta, niin en huomannut. Kukaan ei ole vastannut, että liian helppoa. Mä aloitin hitaasti, kun ajattelin, että kaikki pääsee mukaan tai ajattelin sitä alkukyselyä. Olisiko teillä toiveita vielä chattiin, minkälaisista asioista? Tänään on vähän niin kuin haettu taustoja, mutta mistä jatkettaisiin tai mihin paneuduttaisiin ensi kerralla sellaisesta? Voiko olla joku työtilanne tai tietyn tyyppinen, mitä kaipaisitte? Ja sitten vielä näytän teille ihan tuon ensimmäisen dian. Eli materiaalia tästä löytyy tuollaisesta kuin bit.ly kautta työtä, ei ole pilkkuja verkossa. Ja tosiaankin tuosta, Sirpa testaa ääntä ja kuvaa, niin ensi kerralla olisi mahdollista olla sellaisissa pienissä ryhmissä ja kokeilla sitä ryhmäkeskustelua, joko ihan chatin avulla tai sitten mikin ja kuvankin, ihan sen, mikä teidän taso on, että ketään ei pakoteta mihinkään, mutta saa rauhassa kokeilla. Ne on niin kuin tavallaan semmoisia perusvalmiuksia. Ja tällaisia asioita, eli jään miettimään, ja mitä tarjoilisin teille ensi kerralla, mutta päätämme varmaankin tähän ja Mari kohta päättää tallenteen, mutta sitä ennen kiitän myös tallenteen seuraajia mukana oloa ja sitten viikon näytän vielä sen viimeisen dian sieltä. Kunhan en tiedä näkyykö teillä jo, että tämäkin on niin kuin hahmottu.
muuttamista, että näkyy eri aikoina eri paikoissa. Eli täältä pieni hetki. Eli tavataan viikon päästä samaan aikaan ja otsikolla on työhön liittyviä tilanteita, mutta jatketaan täältä yhteisen oppimisen hengessä ja toivottavasti pääsette paikalle. Kiitos tästä ja sekä tallenteelle että läsnäolijoille.